lähtöpäivän aamu. Tunnelma kuin autajaisessa. No niin, tämän matkan ekat kilometrit takana ja rättitauko pidetty, tai moottorimarssilla varmaankin ensimmäinen tankkaustauko. Sannalla tosin on jo tunnin verran ajoa taustalla. Hyvinkö kahvi potki? Kyllä vielä. Hyvä. No, onko freesi olo? Oh. Hyvä. Kiva ajaa, montako tuntia mä ajettiin. No, kyllä tässä Patmin nyt suolle. Oh. Niin, kyllä tässä nyt sinne 9 tuntia vierähti ajamiseen ja taukoineen, päivineen, kaikkineen, kaupassa käynteineen tuohon reissuun. Joo, piti vähän pari tuntia aikaisemmin olla perillä, niin ei olisi tarvinnut pimeässä mennä. Tehtiin tämmöinen peliliike ja tultiin mökki. No niin, nyt ollaan pikkuhiljaa lähdössä liikkeelle tästä, tästä Suomun tupa. Oliko? Ehkä, joo. Tästä kuitenkin Patmin suo luontokeskukselta. Ja tosiaan viime yö päätettiin sitten olla kuitenkin tuossa Lomakitsin mökissä, mikä saatiin nopealla varoitusajalla. Kiitoksia siitä pitäjälle. Tuo meidän saapuminen meni sen verran myöhään, että rupesi olla jo hämärää, ettei viittinyt sitten enää pimeässä lähteä ekana iltana leiriä pystyttää. Ja toiseksi viime yö lupasi säätiedotuksen puolesta kaikista kovinta pakkasta, niin lähdetään nyt sitten freesinä liikenteeseen kuivilla sukilla. Ja tavaraa nyt on mukana joukkueelliselle porukkaa suurin piirtein. Ollaan vielä tiellä. Tätä tietä jonkun matkaa johonkin mikä metsänvartijan mökille. Ja siitä tää nähtiin tämmönen joku erävalvoja, joka sanoi, että voi tehdä meille sitten tuosta suon läpi kelkalla tien. En tiedä, oliko se tullut tänne ihan meitä varten, kun Toni eilen soitteli ja kysyi puutilanteesta. Niin nyt tätä tietä tuosta, mitähän tästä on kilometrin verran, niin sitten päästään paukkaseen tonne pelipaikoille. Ilma on täydellinen. Vai mitä, Pyry? Otetaanpa sitä Tonia vähän. Toni jäi puhun puhelimeen. Ihan kivat maisemat. Vai mitä, Pyrtsi? Niin, ja se Toni jäi. Sieltä se hiihtää. Nyt olisi hyvä pystyä kääntymään tämän ahkion kanssa. Aisallinen ahkio, siitä vähän huono. Toni pääsee kääntyä tuon naruvirityksen kanssa. Toni on muutaman kerran kirannut noita mitä liukulumilautoja, ei kun miksikä se sanoo. Ja kaipaa metsäsuksia. Mutta ahkia on yllättänyt positiivisesti. Kohta se kaatuu. Ei sentään. No niin. Saavuimme suon laitaan. Erävalvontakin soitti ja sanoi, että Majaniemessä on hyvin puute ja vessakin on kunnossa. Ai se soitti. Soitti.
sanoi, että hän laittaa kuvana vielä kelkan jäljellä, mikä hän teki. All righty, aika hyvä palvelu. Siis, eli se oli siis se sama, mille sä eilen soitit? Ei ole, eri henkilö. No mistä se sun puhelinnumero sai? No, se pyysi sen tuossa nuo autolle äsken. Okei. Okay. Joo. Kato, eilen mä soitin jollekin Sepolle, että oli joku Jyrki. Aha, okei. Okay. No anyways, palvelu pelaa. Tauko. Juomataukoa täällä keskellä suot. Mun puhelimen kamera ja GoPro sanoi jo sopimuksen irti. Blair Witch Project has begun. Tämmöstä täällä on. Ei ketään missään, aivan hiljasta. Yks lentokone meni äsken tosta. Auhea meteli. Mä otan vähän lisää juotavaa täältä. Mulla loppui jo. Ihan hyvä, että otin ton. Arvoin, että otanko vaiko enkö ota, ja otin, ja nyt ei kyllä haittaa. Varmaan itsekin kaivaa vähän snacksia tuolta noin, että pikkusen saa varavirtaa päästään tämä lounaspuolelta. Huomaat, että heti et tulee kylmä, kun pysähtyy. Nyt ihan heti. Alkaa niinku selkää hiipiä semmonen. Ei tää lämmi ole, vaikka olisi niinku typerästi kuvitella. Äsken meinas mennä vähän pilveen tuo aurinkokin tuosta, mutta häipy siitä sitten edestä. Niin. Mäkin jo tosiaan niin tajusin, että hihdellään suoraan päin aurinkoa, ja mä siristelen tässä näin ja puhuin vielä, että mulla on kaveri ollut kerran lumisokeena ja sitä sattui silmiin niin maan perkuleesti, ja nyt mä meinaan itse tehdä sama. Eli saavuttiin tämmönen, mikä tää oli, Teretinniemeen. Täällä on lintutorni tuossa hetken matkan päässä, ja sitten täältä löytyy tämmönen ihan laavu ja muutkin Metsähallituksen puitteet. Jäätiin tähän sitten syömään ja todettiin, että koska meillä loppu päivän pituus taas kesken rupeaa tulee hämärää, ja oltaisiin keritty tuonne meidän suunniteltuun paikkaan, niin päätettiin sitten jäädä tähän yöpymään. Et ainoa mikä tässä nyt on vähän tommonen huono, niin täällä ei saa vettä mistään, paitsi tuosta kaivosta. Joka on jäätynyt kiinni se kansi. Niin, joudutaan sitten vähän sulattelemaan lumia. Ei se mitään. Löydettiin hyvää keltaista lunta tosta, niin mausteet mukaan. Niinpä. Että tässä nyt sitten. Eli tuolla sitten yö. Ei varmaan tarvi meidän kangaslaavua tähän laavun viereen. Joo, ei me nyt suotta ruveta sitä tähän väkertää. Että ja tää kevyt pakkanen, mikä täällä näin koko aika meitä hellii, niin tää tuo semmoset omat mukavuuden tavoittelut tähän mukaan, ja tää näyttää nyt tosi mukavalta. Kyllä. Mä. Todellakin. Mitä -25 näytti tossa päivällä, kun oli vähän varjosta. Auringossa saattoi olla vähän lämpimämpi, mutta kyllä täällä ihan tarpeeksi. Voisi se 10 astetta vähemmän olla, niin voisi olla ihan mukavaakin. Joo, ei se haittaisi ollenkaan. Kyllä tää aika. Ei. Kyllä tää vie vähän sellaisen mukavuuden tästä, että kun joutuu topata itsensä ihan liikaa ja miettii vaan koko ajan, että kun on kylmä. Koko aika saa pelätä hikoilua ja koko aika saa olla kauhean toimettoman olosena. Vähän tää on tämmöstä, mutta joku tykkää tästä. No olisi tää nytkin kivaa, jos ei olisi vaan näin kylmä, niin kyllähän tää olisi tosi mukavaa. Nyt tää ei oo. Jep. Mutta katsotaan, jos saatais vähän sieltä tornilta kuvaa vielä tosta noin. Teretin lintutornilla. Näkyy sitten. Kyllä, tää vielä näkyy. Katsotaan, herääkö mun GoPro. Olkaa henki. Ei se kyllä taida herätä enää. On se iso suo.
No niin, meillä on tässä vähän iltapalan laittoa. Täällä on sulateltu lunta. Tosiaan jäätiin tänne suolle, missä ei nyt sitten ollut mitään puroja eikä ollut järveä. Meillä oli toi kaira mukana ja ajatuksena sillä sitten ottaa, mutta nyt sulatettiin lunta. Eli meillä oli toi pannu mukana. Ja tosiaan sitten ajatuksena on, että kun se siitä vähän sen alkaa sulaa, niin sitten vaan tunkee lisää lunta sinne, niin se aika nopeasti siitä sitten sulaa vedeksi. Ja tosiaan tuossa näkyy noita meidän kaivamia palikoita. Otettiin tuolta vähän kauempaa suolta, ei viitti tästä tätä kakkalunta ottaa. Ja sieltä vähän syvemmältä, että ei pinnalta sitä ihan kevyintä lunta, vaan tätä tiivistynyttä, niin tästä saa enemmän sitä vettä. Vettä sitten, niin ei tarvi niinku mitään huituloita heitellä sinne, jos tuleekin sitten jotain. Niin siinä on niitä sitten haettu valmiina. Sitten meillä tossa lämpiää tuo grilli. Kohta uuni. Lähtee, eikö niin uuni, grilli. Kohta lähtee pizzat. Pizzat kehiin. Täällä on ristorante, pizza mozzarella. Nami nami. Pakaste pizza täällä pakkasessa. Ja mitäs muuta? Sitten meillä oli vähän valoja mukana tuolla. Meidän ei tarvinnut kasaa omaa laavua. Täällä oli tämmönen hyvä laavu. Sitten on vähän tosiaan retkivaloja tuolla. Pistetty jouluvalot sinne. Ja siellä on leväytetty makuupussi ja muutama päällekkäin. Vivipussit on molemmilla. Ja alustat. Tonilla on tommonen ilmatäytteinen. Mä nyt päädyin sattuneesta syystä tommoseen tavalliseen solumuovialustaan. Ihan vaan koska en tiedä tosta mun koirasta, joka on nyt ekaa kertaa reissussa, että kuinka paljon se raapii, mutta herra on nyt aika rauhallinen. Tuossa se on. Ei kauheasti hötkyile, että siinä se vetelee hirsiä. Joo, mitäs tässä muuta? Iltatoimia eli syömistä, syömistä, tankkausta, syömistä. Mukavasti oli puita täällä ja helpot tulet sai Toni tosta aikaa. Ja sellaista. Sano sääkin nyt jotain. Kiitos ja aamen. Huomenta. Huomenta. Kello on 15:07. Tontsarelli on tehnyt jo tulet. Jee. Koirakin löytyy jostain. En mä tiedä näkyy sitä. Tää on varmaan vähän liian pimeetä, että meikäläinen näkyy tässä. Mä en halua tulla pussista pois, täällä on lämmin. Täällä ei ole lämmin. Mut naamasta tuntee, että siis ei täällä nyt hirveän, ei täällä ainakaan niin kylmä ole kuin silloin eilen illalla, kun alkoi kiristyä. Mut nukkumaan mennessä musta ei ollut enää niin kylmä. Se kävi varmaan siis 2-5 paikkeilla silloin illalla, mut sit kun meni pilveen alkoi sitä lunta sataa, niin sit se laski kyllä johonkin 20. Joo, ei täällä nyt niin kylmä ole, mitä tässä. Et ois ollut se eka yö, ois ollut kyllä aika mukava jäinen. Se ois ollut kyllä paha. Onks hyvää? On. Tuut nyt syömään, niin näin pala. Joo, mä vähän kuvaan ensin. Pyrylle ei oo annettu ruokaa, se vaan lööpaa tossa. Siellä on siis muikkuja. Ostettiin eilen kaupasta ja tänään lähdetään tonne. Tosta vähän umpista joku kilometri. Ja sitten siellä on mukava setä tehnyt meille kelkkauraa sitten. Ei tarvi ihan umpista vedellä koko ajan. Huh.
Kohti. Okei, mäkin menen syömään, mun mulkut palaa muuten. Eikö muikut? Tyry! Kerro uudestaan, mikä sun hurja suunnitelma oli? Kun meidän kelkkaura tekee tuollaisen mutkan, niin oikeastaan pieni pätkä, jos päästään menee umpihankkeen. Uhu! Koska? Koska? Pyry ei halua. Se haluaa jatkaa kelkkauraa. Noni, menee. Toni meni jo. Se ei vissiin kuullut, kun mä huutelin, että mä vähän pysähdyin kaivaa kameraa. No, kyllä se jossain vaiheessa huomaa, että ehkä. Tai sitten tää oli suunniteltua. Se yrittää eksyttää mut. Ei, siellä se menee. Onneksi se menee sen verran hitaasti, että sen saa kiinni. Tultiin tähän Kurkilahteen, lähdettiin sieltä Teretinniemestä aamulla suunnalla kohti Sumukan erävalvojan kämppää. Ja sinne oli meille sitten perjantaina käynyt erävalvoja tekemässä kelkkauran valmiiksi, kun hän oli muutenkin liikenteessä. Ja sitä pitkin päästiin sitten puolimatkaa suurin piirtein siitä menemään ihan hyvää tallattua uraa. Mutta ja me siitä suon yli heitettiin umpista pitkin. Ja sitten jätettiin pulkat sinne kämpälle ja lähdettiin siitä hiihtelemaan tietä pitkin sitten tähän Kurkilahteen takaisin. Ja katsotaan nyt sitten, että uskalletaanko me lähteä tuosta jään yli heittämään tuonne Suomuun autolle. Varmaan jos uskalletaan, niin mennään tuolta Huutoniemestä, mistä on lyhin ylitysmatka. Tai sitten hannataan ja mennään teitä pitkin. Mutta keskustellaan tässä vielä siitä aiheesta. Mulle luvattiin kaatuminen tästä videosta. Jälkiä, että kukaan muu olisi myöskään
ei niitä edes huomannut tuossa noin, että se on ilmeisesti jo ihan hyvä sauvan merkki, että niistä ei ole mitään moitettavaa. Joo, ei, ja metallilukot vaikka oli, niin ei mitään jäätymisen kanssa mitään ongelmaa eikä mitään. Joo. Toimi kaikki hyvin koko ajan. Ja... No, ja sitten meillä oli, no sit oli noita ruokailuvälineet, oli se kyyropannu. Joo. Sillä vähän noin puikkuja paistettiin nuotiolla. Se oli kevyt ja... Se oli ihan kiva. Hoiti hommansa. Joo. Mut uuni oli siis, se oli aivan ihana. Joo, se uuni oli kyllä ihan positiivinen yllätys. Mä ajattelin esiin lähteessä, että tämmönen melkoinen räpellys, että tähän tästä tulee. Mutta kyllä se ihan loppujen lopuksi oli hyvä systeemi ja semmoinen huoleton helppo. Ja pannu on vähän semmoinen vaatiollista aktiivista, kun voi laittaa. Mutta taas semmoinen uuni. Uuni voit jättää kampeen ja se on niin siinä sitten ihan. Ja toi, että mä oon 20 vuotta unelmoinut aina vaelluksella, että saisinpa mä pizzan. Nyt mä sain sen. Kuhan kautta. Se oli mun illan pelastus. Sano vielä merkki, Labello. Eikö mikä se on? Ei se olekaan Labello. Pohjois-Karjalan aikuisopisto. Okei. Okay.